Islam ja elämän tarkoitus. Jumalan armeliaan armahtajan nimeen. Oletko ikinä miettinyt, mistä maailmankaikkeutemme on tullut? Oletko pohtinut sitä, miten hienosti kaikki sen palaset loksahtavat yhteen luonnonlaista taivaankappaleisiin ja miten kaikki on tasapainossa? Oletko pohtinut, miten hienosti aurinkokuntamme on järjestetty ja miten otollisella paikalla planeettamme sijaitsee? Oletko hämmästellyt maapallon ja sen eläinkunnan kirjavuutta? Oletko tuominut sitä, miten päivä vaihtuu yöhön ja yö taas päivään ja miten vuoden ajat vaihtelevat? Entäpä oma kehosi? Oletko ajatellut sitä, miten ihmeellinen on elimistösi ja miten hämmästyttävästi se toimii, ihan kuin sen olisi joku suunnitellut? Oletko ikinä aprikoinut, miksi mitään on ylipäätänsä olemassa? Kukaan tervejärkinen ihminen ei hyväksyisi sitä, jos hänelle kerrottaisiin, että hänen tuttavansa uusi auto tai asunto ilmaantui tyhjästä pelkän sattuman seurauksena. Entäpä sitten maailmankaikkeutemme, joka on rakenteeltaan moninkertaisesti ihmeellisempi? Kuinka kukaan voisi hyväksyä, että maailmankaikkeus ilmaantui itsestään täysin tyhjästä? Ainoa järkeä vastaus kysymykseen on Jumala, Allah, maailmankaikkeutemme luoja, kaikki ylistys kuuluu hänelle. Jumala on asettanut jokaiseen meistä fitran, eli luontaisen taipumuksen tiedostaa hänen olemassaolonsa. Hän siunasi meitä järjellä ja aisteilla, joiden kautta voimme ymmärtää hänen merkkinsä. Opasten merkkien tavoin ne kertovat meille hänen mahtavuudestaan, voimastaan ja kyvyistään. Jumala ei myöskään jättänyt meitä yksin. Hän lähetti meille sanansaattajat ja pyhät kirjat, joiden kautta hän kertoi meille itsestään ja ominaisuuksistaan. Viimeisenä sanansaattajana hän lähetti meille Muhammedin, Jumalan rauha ja siunaukset hänelle, sallallahu alaihi wasallam, ja viimeisenä pyhänä kirjana hän lähetti meille Koranin. Hän on se, joka loi luomakunnan ja koko luomakunta on hänen otteessaan. Kaikki ovat riippuvaisia hänestä. Hän on elävä eikä kuole. Hän on iankaikkinen. Hänen on tieto. Hän käsittää kaiken perinpohjin. Hän on kuuleva ja näkevä. Mikään ei ole piilossa häneltä. Hän on täydellinen. Ei hän ole avun tarpeessa. Hän ei unohda. Hän ei lepää, nuku tai syö. Hänellä ei ole kumppaneita, ei vaimoa eikä poikaa. Hän ei ole osa luomakuntaansa. Hän on luomakuntansa ja taivaiden yläpuolella. Meidät on luotu tarkoituksella. Allah on kertonut meille profeetta Muhammedin sallallahu alaihi wasallam ja Koranin kautta, että tämä elämä on pelkkä testi ja että todellinen elämä on se, joka odottaa meitä tuonpuoleisessa. Ja hän on kertonut meille, että elämämme tarkoitus on palvoa yksin häntä ilman kumppaneita. Kun katsot ympärillesi, näet ihmisiä, jotka palvovat kaikkea muuta kuin Jumalaa. Osa palvoo luontokappaleita, osa muita ihmisiä tai idoleitaan, osa rahaa, osa taas itseään ja omia halujaan, ja osa ties mitä. Jokainen on orja jollekin. Järkevä ihminen on sellainen, joka valitsee herrakseen Jumalan. Miksi palvoa luotua, kun voit palvoa luojaasi? Hän on se, joka tätä maailmaa pyörittää. Jumalan uskonto on islam. Sen viesti ei ole aikojen saatossa turmeltunut. Sen pyhä kirja, Korani, on säilynyt siinä alkuperäisessä muodossa, jolla se profeetta Muhammedille sallallahu alaihi wasallam alun perin ilmoitettiin. Jumala ei hyväksy muita uskontoja, joita ihmiset seuraavat tänä päivänä. Ne ovat joko kokonaan ihmisten luomia tai Jumalan aikaisempia ilmoituksia, jotka ihmiset ovat turmelleet. Uskontonsa kautta Allah on kertonut meille käskynsä ja kieltonsa sekä sen, kuinka häntä tulisi palvella ja kuinka hänen mielihyvänsä voi saavuttaa. Sellaisen ihmisen elämä on hyvä, joka palvoo Jumalaa niin kuin hän ohjeisti ja seuraa hänen käskyjään ja kieltojaan. Tuonpuoleisessa häntä odottaa ikuinen onni paratiisin puutarhoissa. Se on lupaus Jumalalta. Sellaisen ihmisen elämä taas tulee olemaan kurja, joka vastustaa Jumalaa ja on uskomatta. Tuonpuoleisessa häntä odottaa tuskallinen rangaistus helvetin tulessa. Se on rangaistus, jolla ei ole loppua.